Moi! Mitä Pirkanmaan ELY-keskuksessa tapahtui kesällä? No moikka! Mulla meni tosi mukavasti. Sain tehdä tosi monipuolisesti erilaisia hommia maastossa ja toimistolla myös. Ja opin paljon viranomaistehtävistä. Mulla on päähommana ollut se, että mä oon kiertänyt Pirkanmaan alueen vedenkorkeusasemia. En usko, että on parempaa tapaa viettää kesää kuin aurinkoisessa säässä järven rannalla. No hyvin on kiitosta vaan mennyt, että päässyt kokeen uusia asioita ja näkee vähän tätä virkamiespuolta tästä maataloushommista. Monipuolisesti päässyt olemaan toimistolla ja maastossa. Peltovalvonnoissa on sitten katsottu, että siellä kasvaa sitä, mitä viljelijät on tukihakemukseen ilmoittanut. Ja mulla on kesä syynyt hyvin, opin paljon uutta ja tavannut monia ihania ihmisiä. Työhön on kuullut Pirkanmaan työvoimakotoutumiskoulutusten tilastojen datan keräämistä ja sen analysointia. Sen lisäksi olin myös käynyt kuntavierailulla. Ehkä se, että miten paljon käytännön työtä täällä tehdään, että se ei ole pelkästään sellaista paperin pyörittelyä toimistolla. No, mulla oli se, että kuinka rento ja mukava työporukka täällä on niin kuin ympärillä. Ei ollut mitään yllättävää, koska lähdin tähän tehtävään avoimin mielin. Mikä oli ihan paras hetki tässä kesässä? Mä tulin, että paras hetki minulle oli se, että sain tämän mahdollisuuden tutustua ELY-keskukseen kotoutumiseen ja maahanmuuton liittyvien asioihin. No mulla on se, että on päässyt kiertämään Pirkanmaan maaseutua. Erityisesti mieleen on jäänyt, kun käytiin tuolla raakkuojien kunnostuspaikalla.